Täällä vaihdettiin uusi taponsolenoidi jo hätäpäissänsä, kun eilen kun käytettiin, niin samalla kun vapaa-liikettä katsottiin kytkin polkimelle, niin yhtäkkiä alkoi kauhia valkoinen savu tulemaan pari kertaa ja hirviä mökellys. Ei enää pysynyt tapon läppä auki. No, isä sitä piti sitten siinä sen aikaa, että saatiin kokeutua se vapaa-liike, niin sitten kun tämä ihana sähköpääpisteen aukaasi, niin tiedä onko tämä vähän tärinästä lähtenyt melkein irti tämä näin täältä sitten tämä piuha. Että toki tämä nyt oli uudestaan demonstraatio, mutta sitä on jo vähän tivitetty, että nyt sen saa pistää tuonne takaisin vaan sitten, jos se vielä sinne menee. Nyt se ainakin on kyllä kiinni. Oho. Pesolla ollaan traktorin kanssa Lappeenrantaa varten ja tänään alkoi vielä kesälomakin. Se on mahtavaa. No hei, mitä, pestähän se siitä pois ja pakatsa huomenna ja lähdetään perjantaina. Kone on nyt kyytillä Lappeenrannalta huomista lähtöä vailla ja isä ajaa nyt tälle kesää ensimmäistä kertaa, kun se on kättä ruvettu kuntouttamaan, niin se saa vähän ruveta käyttämäänkin sitä. Semmosta. Nyt pitäisi lähteä Lappeenrantahan päin. Keli on ainakin täällä hyvä, mutta jännä nähdä mitä se Lappeenrannassa on. Lappeenrannasta ollaan tulossa Kisosta kotia ja ollaan suurin piirtein Jyväskylässä. Nyt on pettymyksestä toivottu. Ei kone pelannut oikein hyvin, ettei vaikuttanut se ennakkomuutos positiivisesti, että laitetaan se nyt samahan mitä se on ollut viime syksynä ja sitten Humppilas. Katsotte nyt vaihdetaanko pakosarjakin vielä vai? Voi olla, että niin pitää kansi ainakin ottaa ylhääs siitä. Että jos jotakin lohtua, niin kakkospaikka nyt ainakin saatiin Lappeenrannasta. Nyt on kotiuduttu reissusta ja huomenna kun aamu valkenut ja vaan jaksaa tulla, niin pitää ruveta purkaamaan kantta pois että illasta nostetaan se siitä pois ja vaihdetaan pakosarja samalla ja palautetaan ennakot. Samahan mitä ne on viime syksynä testillä oli ja samoin se pakosarjakin tosiaan, niin sitten en tiedä mitä tehdä, jos ei jaksa kulkia siltikään. Että kun ne on palautettu siihen mitä ne on ollut. No joo, siinä on jo purkaminen aloitettu, turpo on otettu pois ja tässä nyt pakopesä vielä napata pois sitten siitä ja jatkaa vähän lisää urakkaa. No joo, mitä se muille kuuluu, mitä tallis värkätään. Täällä on nyt ruvettu purkamaan kantta pois pikkuhiljaa. Nyt pitää lähteä hakemaan tuolle äijälle autoa, niin tämä jää kesken, mutta pitää soittaa vanhukselle, että se tulee jatkamaan. Täällä on kaikki tosi hyvin nyt sitten merkattu, niin saa vaan nakella paikalle ja huomenna pistetään jo kansi takaisin, että tämä ei ole iso jumppa. Semmosta. Opettaja löysi viian. Sieltä se on puhaltanut jo vähän, se on niinku tuollakin, mutta kyllä se suurin vika on ollut tuossa. No. Muuallahan tämä nyt on ollut niin ihmeen hyvin niin pysynyt paikalla, että se on täällä takapäässä vähän niin kuin ollut enimmäkseen tätä vuotoa. Mutta koitetaan nyt laittaa ne toisenlaiset renkaat siihen, jos se vähän helpottaa tuon elämää. Sitten ruvetaan muuttamaan ennakkoja ja vaihdetaan se pakosarja vielä. Isä pitää täällä esirippua, että pidetäänkö kiinni, mutta siellä on nyt uudet renkaat paikallansa ja on putsattu tuo ja nyt käydään välissä syömässä, sitten tiputetaan kansi päälle ja tuokin on putsattu tuolta nuon, että vähän jarrukliinerillä vielä putsia ja ruvetaan levittämään silikoonia. Onneksi se tuli hyvät lomakelit, kun on 27 lämmintä, niin tarkenoo olla täällä pajassa. Täällä isä levittää nyt omalle puolelleensa silikoonia ja kansi roikkuu tuolla, että se pian tiputetaan tähän päälle ja ruvetaan vetelemään momenttiin. Onneksi on vähän kylmä, niin siinä sitten lämpiää niin kun niitä vetelöä siihen 200 nyt on.
Joo. Vähän tuli kyllä lämmin, mutta nyt on kansi taas momentissa. Mitä isä meinasi? Niitä tarvitseeko se vielä? Kyllä mä periaatteessa tarvitsen, kun nuo keinuvipukoneistokasathan kun noita pukkia joutuu käyttämään pois tuosta, mutta Niin joo, että saa sen takaisin momenttiin, mutta periaatteessa se voisi tehdä niinkin, että sinne vaan tekee merkki, mihin tämä mutteri on ollut, mutta mä oon pistänyt sen sillä momenttia vaan. Joo, semmoista. Nyt pitää ruveta pakosarjan kimppu. Viime kesäinen pakosarja on nyt helvetetty, sitä pikkuisen piti korjaushitsata ja siinä on nyt uudet kääreet, niin pistetään se huomenna paikalle, kun saa venttiilikoneiston kasattua, niin siinä on vähän enemmän tilaa, kun tämä ei ole siinä edessä. Tuon venttiilikoneiston kasaus aloitettu ja tuolla on isä vähän säätänyt kytkintäkin. Siitäpä se taas lähtöö menemään, sitten vaihdetaan se vanha pakosarja takaisin vielä. Ihmettelin, kun vähän niin kuin löyhästi rupesi kiristymään, niin sitten naksahtikin saatana poikki tämä säätö. Onneksi nyt meni tietysti tässä kohtaa, mutta taas saa purkaa. Asia on nyt korjattu. Vähän mennä ruveta ottamaan hermoihinkin tuossa, kun tunti etsittiin ja vielä kaiken hyvän päälle väärästä paikkaa, että kun tuli tätä traktorin tykyä katsomaan, niin 5 minuutissa löytyi. Mutta se on nyt vaihdettuna, että nyt saisi taas antaa mennä. Pitää varmaan seuraavan kerran, kun tämä aukaisi tähän kokonaansa, niin vaihtaa kaikki nuo säädöt tuosta, niin ettei vaan sitten käy mitään. Onhan niitä nyt ajettu kuitenkin 16 vuodesta asti. 16, kun 6 vuotta. Niin, on siinäkin jo taas niille ikää. Siinä on nyt taas pikkuisen edennyt. Nyt pitäisi laittaa turpo. Tai loput sitä turposta kiinni ja sitten ruveta öljynpaluuta ja tätä huohotinputkia tekemään, että sitten vähän pitää mitä tuossa on noita reikiä, millä on kiinni nuo turponsuojat, niin niitä rautoja joutuu kans pikkuisen värkkäämään, mutta eikö se siitä. No joo, siellä alkaa pikkuhiljaa olla savuja vailla. Vete pitäisi laittaa vielä moottoriin. Siinä on nyt tuo öljynpalu ja huohotinputki tehty. Turponsuojat on käynyt sen verran paikalla, sitten ne kiinnitysraudat on käännelty oikein siihen. Semmosta. Ei kai siinä. Pitää tässä jonkun tunnin sisällä sitten ruveta kokeilemaan. Tai siis kokeillahan vaan käynti, että lauantaina se selviää, että oliko se sitten parempi vai ei. No joo. Nyt rupeaa tarttaamaan matka kohti Tyrnävää. Katsotaanpa kuinka käy. Voi elämän kova kävyt. Tänne on tuotu riittakaakkua, mutta jouduthan tekemään vähän kytkinremonttia tuohon, että saadaan kaakkua syödä. Meni ensimmäisellä yrityksellä tappoläppä kiinni ja 23 metriä ja sitten se vähän vissiin lämpesi se kytkin siinä samalla, kun ei pystynyt pitämään kierroksia päällä tai niin kuin ylhäällä, että se niin kuin painaa sen asetelman läjähän ja vähän jäähdyttää sitä, niin ne sitten meni vissiin sen verran kippana, että se kytkin ei enää irroottanut, että ihan sama mitä teki, niin ei saanut vaihdetta päälle vaan. Mutta se on sellaista, että otetaan moottori pois ja vaihdetaan kytkinlevyt. Tai ei kytkinlevyjä, vaan välilevyt. Ja tämän päivän kärkikolmikko oli Piccolo 1, Bisoni 2 ja Twisteri 3. Ja me oltiin 4 siellä, eikä meitä ollut muuta kuin 4 ajaa. Mutta nyt ruvetaan syömään kaakkua, niin jaksaa tänään ruveta jo ruuvan moottoria pois. Vai mitä sanoo vanhus? Mulla tää mun pitää kyllä nyt vähän huilata. Joo. Terveisiä täältä kytkimen alta. Tästä nyt kun kokeillaan, niin on niinku kannus, että ei oo mitään välystä, että eipä se oo ihme, ettei saa vaihdetta päällä. Eikö siinä auta, kun ruveta ottamaan moottoria pois. Purkaminen aloitettu, kuuleri otettu pois siitä ja vesiä päästetty pois. Ja
Nyt pitäisi koittaa tuota pumppupakettia nykäistä pois tuosta, että se tuohon oleilemaan. Ja tässä sitä toki päästään kun öljyt ja naftakin pois ja vähän noita linjoja ja muuta ja johtoja ja sellaista pois, että katsothan, jos sen saisi tälle päivää siihen kuntoon, että siihen saa lyödä liina kiinni huomenna ja nostaa sen pois. No joo, täällä rupeaa olemaan purut melkein sillä mallilla, että saisi tuota moottoria ottaa pois tuolta nuo. Nyt ei ole niin sumia vissiin. Joo, se tosiaan on nyt oikeastaan se kiinni, siis poisottoa vailla, että sitä nyt on melkein kaikki ruuvattu jo pois mitä tarvii, että niitä saa nostaa. Että sitten pitäisi kuuleria ruveta pesemään kanssa puhtaaksi, kun sinne menee sitä vesiruisku, tai kun siis siellä vesiruiskussa on pikkuisen leikkuun estettä, että se voiteloo tuota pumppua, että se ei leikkaa kiinni, niin siellä on sitten sitä sittaa, niin se pitää pestä sieltä jos samalla ja semmoista. Täällä otetaan moottoria pois para-aikaa. Moottori on nyt pois ja nyt saa ruveta ottamaan sitten tuota kytkintä auki. Kyllä siinä vaan aika iso kuppi on tullut nuohin. Sisäpuolella on sitten toisinpäin. Niin se on niinku vähän molemmin päin tullut. Täällä tämä on nyt purettuna, että pistetään uudet levyt ja jatketaan ajamista. Kytkin levyt menee vielä vanhat, että vähän siitä on paloja lähtenyt jo, tuli niinku viime vuoden jälkeen, mutta eikö se nyt tämän loppuajan mene, jos saisi ensi vuodelle sitten uudet levyt. Niin on nyt välilevyt vaihdettuna ja kytkin säädettynä, että saa ruveta laittamaan takaisin paikallensa sitä. Että nyt käydään vissiin syömässä ensin ja sitten tullaan jatkamaan. Semmosta. Joo, moottori on nyt takaisin paikallansa, että ihmeen kivuttomasti se sinne uppos, mutta kai se oli vaan tarkka sertifikoitu rukkikuski, joka teki hohojen mukaan, niin se vaan höpähti tuonne. Sitten kun äijä on voimistanut tuolla kättä, niin se sai noita kytkinlevyjäkin nostella. Joo, ei muuta kuin räikkä vaan kiinni päin. Nyt on sähkötöitäkin tehty. Nyt ei enää tämä kiljotiini tuu virtalukon kautta, että se otettiin pois siitä. Ja siellä on nyt vaan pelkkä starttinappi, ja sitten kun lyö päävirran päälle, niin sinne menee virta, niin kuin sen on muukin tehnyt. Ja katsothan nyt, kuinka sitten käytän, vieläkö tuosta laukiaa, mutta kyllä siinä virtalukossa niin kuin joku vika on, että ei se ollut kunnossa. Ja muutenkin tämä nyt alkaa olla näin tiistai-iltapäivällä kohtuu hyvillä, ja sitten moottoriin vetet ja naftaa ja vähän lämpiämähän, niistä saisi koittaa käyntiinkin, jos haluaa. Tämä on tässä nyt tehty, että jos saisi parin päivän loman edes pitää, kun saa tämän muuten katsottua, että katsoo sitten myöhemmin vaikka tuon suodattimen ja venttiilikoneistoon, jos jaksaa. Mutta ei nyt varmaan polttavaa tarvetta ole 30 metrin takia. Ei ole.